Morjesta. Tuli uutta LTO-kennoa testiin. Eli täältä löytyy tätä Yinlongia, kaikkien tuntemaa. Ja tässä on tätä uutta Lisheniä. Elikkä, no koostajut nähdään, että tää on vähän pienempi ylipäätä ja painaa vähemmän, vähän kohta puntaroja ja tää on tietenkin pienempi. Ampperituntimääräkin täällä sitten. Tää on siis 16 ampperituntia ja näissä on 40 ampperituntia. Ja täällä on tuo jännite. Nimeinen jännite on 2,5 volttia ja täällä on 2,3 volttia. Ja tämä maksimilatausjännite oli 16,8 muistaakseni ja tällä on 18 volttia. Eli tähän riittäisi periaatteessa 5 kennoa vaan. Eli jos sulla on alle 15 volttia latausjännite, niin tähän riittäisi 5 kennoa. Tietysti jos on yli 15 volttia, niin sitten voi pistää tuon 6. Mutta ihan peruskäyttöä riittäisi 5 kennoa. Ja hintoja, niin tuo on nyt, no sanoisinko, että 350 euroa, jos Kiinassa tilaa tuommoinen paketti 6 kennoa, ja tämä oli noin 150 euroa. Eli jos miettii ampperituntimäärää, niin se on oikeastaan sama, että kumpaan on sitä tilaa. Tämän Lissenin mukana tuli tämmöiset huonot kennojen yhdyspalat. Nuo on aivan liian ohkaset. Mutta mä nyt testaan näillä, ettei noista niinku hetkelliseen virtaan niin ole väliä, että mitä siellä on. Tässä mulla on 5 milli alumiinia. Ja tuo on aivan riittävä. Nämä on siis itse tehty. Näitäkin saa ostettua. Kyllä valmiitakin. Mutta joo, katsotaan noita mittoja vähän. Eli tämä paketti on noin 40 senttiä. Joo. 40 senttiä. Pitkä. Tämä nyt on vähän lyhkäisempi. Tämä on semmoinen 3,7. Tässä on vähän isommat nuo raot kyllä, mutta eli kun nämä kasaa, näihin on pakko jättää raot näiden kennojen välille. Nuo muuten aiheuttaa aika nopeasti oikosulkua. Ja sitten voi tulla ongelmia. Mutta tosiaan tänne kannattaa jättää joku 2-3 millin rako. Mä oon pistänyt teippiä tänne. Noin, niin ei varmasti osu kennot yhteen. Vaikka pääsisi nuo mutterit löystymään. Eli näiden mutteriten kanssa on tosi tarkkana, että näitä saa kiristää yhtään liian kireelle. Näissä lukeekin se maksimi. 7 newtonmetriä. Mä oon itse kiristänyt nää kymppiä, mutta sen enempää ei uskalla laittaa. 7 siis on ihan niinku sormikireyteen melkein 7 newtonia. Tämä on kymppiä nuo laittanut ja se on toiminut ihan loistavasti. Mutta tosiaan nyt ei kannata lähteä mitenkään runnomaan. Nämä voi kiristää vähän tiukemmalle nämä sitten. Nuo mutterit. Mutta juu, jatketaan niin. Katsotaan tätä korkeutta. Elikäs. Tämä on semmonen parikymmentä senttiä, 20,5 senttiä. Ja tämä on semmonen 15,5. No 16 aika lailla. Joo, sanotaanko, että 16. Sitten korkeutta. Meillä ei ole hirveästi eroa, mutta no tuo on semmonen 6 senttiä ja tuo on noin 6,5. Elikkä nämä nyt on jonkun verran pienemmät nämä uudet Lishenit. Nuo villongit. Kokeillaan tästä tämä erittäin loistava puntari. Niin punnitaan sillä. No niin, nyt se on nollattu. Kokeillaan tämä eka. Tämä pitäisi olla jotain 7 ja 8 kilon välillä. Tämä on aika raskas paketti tämä jo. No se on semmonen 7,5 kiloa.
on tämä. Ei mikään ihan kevyt. Tämä on huomattavasti. Oho, pitää vähän kiristää näköjään noita. Ne on tosi huono kyllä nämä. Nämä kenny- ja yhdyspalat tässä. Aivan onnettomat. Tämä on 4 kiloa. Elikkä tää on aika paljon kevyempi. Ei tuu ylimääräistä painoa tällä niin. Tai joo, kokeillaan seuraavaksi noitten suorituskykyä. Mulla on tämmönen 500 amperi akkutesteri, mitä me käytetään tässä testissä. Mä latasin nuo kennot 16,5 voltia, eli ne on lähestulkoon täynnä. Eli tehdään vaikka niin, että kokeillaan vaikka 15, 14, 13, 12 volttia ja niin edespäin. Siihen asti, kun päästään tuonne 500 amperiin. Molemmilla näillä kennosarjoilla. Siellä on 15. Sitten lähdetään 14. Sitten 13. Sitten 12. Ja nyt se onkin jo täynnä tuo 500 amperia. No niin, nyt olisi Lishenin vuoro. Täältä nähdään heti, että tuolla on jännite selkeästi korkeampi. No, mä latasin tämän kyllä myöhemmin. Mä latasin tuon ekana ja sitten vasta tämän. Elikkä tämän jännite ei ole kerinyt laskea vielä niin paljon. Mä latasin tämän kanssa siihen 16,5 volttiin. Elikkä tämä näyttää nyt semmoista, no aikalaisen 16,5 varmaan. Se näyttääkin. Elikkä se ei ole laskenut yhtään. Mutta nämä pitää jännitteen paremmin sen takia, koska nämä on 2,5 voltti ja nämä oli 2,3 voltti. Elikkä nämä voi pitää jännittää hyvinkin siellä 16 tuntumassa, kun nuo pitää siellä 15 tuntumassa jännitteen. Lepojännitteen siis. Mutta joo, lähdetään testaamaan. Kokeillaan taas 15 ja niin edespäin, että mitä tapahtuu. No 15, 14, 13, 12, 11, 10. Eikä nämä on huomattavasti huonompia näköjään, nämä Lishenit, vaikka näiden C-arvo on 20. Ja nuitten C-arvo on 10. Aika jännä homma. Mä nyt kerron tähän vielä sitä C-arvosta, kun se tuntuu ihmisiä kiinnostavan, tai ainakin usein sitä multa kysytään. Elikkä, meillä on täällä nyt 16 amperitunnin kennoja. Ja C-arvo meinaa sitä, että minkä verran me saadaan jatkuvaa virtaa tästä akusta pihalle. Eli jos C-arvo on 1, me saadaan sieltä 16 amperia. Jos se olisi 10, me saadaan 160 amperia. Ja tässähän se on 20 se C-arvo. Me saadaan tästä 320 amperia jatkuvaa. Mutta sehän ei pitänyt paikkaansa, niin kuin me tästä nähtiin. Toki se voi auttaa, kun vaihtaa nämä parempiin, nämä kennojen yhdistyspalat. Nuo on niin heikot, että nuo voi kyllä vaikuttaa tuohon tulokseen jonkun verran jo. Ehkä mä tuonne väsää uudet vaan nuo ja testaa uudestaan, mutta tämä eka testi nyt meni tällä lailla. Elikkä tässä oli siis se, tästä pitäisi lähteä 320 amperia jatkuvaa tehoa. Tuosta, no täällä meillä on C-arvo 10 ja nämä on 40 amperitunni nämä kennot. Elikkä me saadaan tätä jatkuvaa 40 kertaa 10, 400 amperia. Eli meidän olisi periaatteessa pitänyt saada melkein sama määrä näistä pihalle tehoa. No ei ihan 320 amperia, 400 amperia, no vähän vähemmän, mutta kumminkin. Mutta näissä oli aika niinku iso ero.
Eli täältä me saatiin jatkuvaa se 500 ampeeria 12 volttia. Ja mitäs me täältä saatiin 12 volttia? Piti oikein tarkistaa, eli se oli 270 ampeeria, mitä tästä lähti 12 volttia. Tein nyt vielä pienen laskutoimituksen, eli tästä me saatiin noin 30% enemmän tehoa pihalle kuin tästä, kun otettiin huomioon tämä amperituntimäärä, eli 16 vs 40. Mutta C-arvon perusteella me ei olisi saa tästä pihalle tuppulat tuohon verrattaessa. Eli tässä oli C-arvo 20, tässä oli 10. Eli me jäätiin vielä aika paljon. No on se 30% kumminkin ihan hyvin, että paremmin kuin ei mitään. Eli tästä niin voidaan päätellä, että tähän LTO-teknologiaan on tullut tosiaan jonkun verran päivitystä. Eli tämän sisältö on eri kuin mitä täällä on. Eli jotain eroa siellä nyt on. Ei ole tupula, mutta 30%. Eli tämä on se nyt niin kuin jotain parannusta kumminkin. Tämä oli kyllä ihan mielenkiintoinen tämmöinenkin homma todeta. Ja tosiaan tästähän voi saada vielä vähän enemmän pihalle, kun vaihtaa nämä kennyjä yhdistyspalat. Pitää kokeilla sitä joskus myöhemmin. Mutta juu, toivottavasti oli hyötyä tästä videosta jollekin. Morjens! Linkki löytyy video alta.